päivää kaikki ihmiset. Mä en oo ihan varma kuuluuko tää ääni, mutta venatkaa vähän mä katson kelloa. Mistäkin hottuu. Okei. Elikkäs kaikki ihmiset varmaan ihmettelevät mitä me tänään testaamme. Tänään testataan Grandi appelsiini kolajuomaa. Hieman kärsinyt tämä. Miten näyttää. Sitten testaamaan. Näin. Avataan tämä. Oho, ikkuna auki. Mä käyn pistää ikkunan kiinni. Ikkuna on kiinni, täällä vetää. Sitten miten mä avataan. No tästä varmaan painetaan. Ei, onko tässä ohjeita? No voi hemmetti. No sitten. Paina tästä. Paina tästä varmaan sitten. Ei kun vedä tästä, nythän mä tajusin. Tässä on tämmönen sokka. Näettekö, mutta se oli tällä, että mä en ymmärtänyt. Kattokaa, näettekö, mä en ymmärtänyt tällä. Sitten mä vaan nostan tän ja... Nyt se on auki. Näettekö? Nyt se on auki. Hienoa. Se on lasi. Joutuu kaatamaan. Hyvä. Oho, mä unohdin ravistua tätä. Hyvä. Mä astun yskällä ehkä tämän jälkeen. Ja sitten. Se on tässä nyt sitten. Sitten juomaa. Sinne. Grandi-arvosanaa, jos mennään antamaan tälle, niin se olisi joku... Äskille Grandi-juomalle arvosana 5/5. Anteeksi, että huusin, mutta tämä on vähän hieman hidas. Nyt katsos pätkä. Äskiselle Grandi-juomalle arvosana 5/5. Anteeksi, että huusin, mutta tämä on vähän hieman hidas. Nyt katsos